Tässä on nyt 2 rappusta ennen puhelimen kameraa. Ollaan opeteltu semmoista, että Tuittu näyttää raput aina kun mennään johonkin rappusille. Täytyy pysähtyä ensimmäisellä rappusille niin, että tassut on siinä ekalla raput. Aloitettiin näin. Raput. Yes. Tule. Tule. Hyvä. Raput. Yes. Hieno. Tule. Tätä on toistettu jo noin 2 kuukautta. Raput. Hieno. Osaa myös itse jo pysähtyä tähän. Tule. Hieno. Raput. Hieno. Tosi reikäs. Tule. Raput. Yes. Hyvä.